Kun Mikael lähti sotaan, hän antoi minulle tehtävän, että minun pitää sillä välin pitää päiväkirjaa. En ole koskaan harrastanut sellaista, mutta jos Misha haluaa, yritän. Kirjoitan ylös kaikki, mitä tapahtuu. 3. elokuuta 1939. Tänään heräsin aikaisin. Elsa ei nuku. Äiti tuuditti häntä ja yritti rauhoitella. Otin Elsan syliin ja annoin maitoa. Hän söi ja hymyili ja makasi sitten tyytyväisenä. Sitten kävin hakemassa leipäannosta kortilla. Seisoin pitkään leipäjonossa. Äiti möi vielä 1 korunsa ja sillä saimme vähän polttopuuta. Nyt on taas kotona lämmintä. Illalla tulivat sukulaiset kylältä käymään. Kaikki jäivät yöksi ja pelasimme dominoa. Joimme teetä, kävelimme. Ja sitten he pyysivät lukemaan Mishan kirjeitä. Kaikki ovat oikein huolissaan hänestä. Aamulla he lähtivät. Neljäs marraskuuta 1939. Sataa lunta hiljalleen. Kevyt tuuli pyyhkii lumen heti pois. Tekee mieli nukkua. Mutta mietin koko ajan, miten Misha ei saa nukkua siellä. Minä niin toivoin, että saamme kasvattaa lapsen yhdessä. Elsa vaatii huomiota. Hän haluaa leikkiä sanomalehdellä ja nauraa sen kahisevaa ääntä. Elsan ääni on niin heleä. Kun katson hänen silmiinsä, unohdan kaiken. Mitä kirjoitat? Runoja. Runoilija vai? Työskentelen lehdessä, kirjoitan artikkeleita, kertomuksia ja joskus runoja. Miten tätä luetaan? Se ei ole venäjä. Se on meidän kieltämme. Ja muutenkin kirjoitan vaimolleni. Onko kaunis? On oikein kaunis.
Meille syntyi juuri tyttö. Kirjoitan, että antaisivat tyttölle nimeksi Elsa. Se tarkoittaa onnellinen. Laitetaan Suomen valkoiset järjestykseen ja sitten saat nähdä tyttäresi. Niin. Rintamalta ei varmaan saa kirjoittaa. Sitten, kun tulimme Helsinkiin, kirjoitan sieltä uuden kirjan. Et ehdi edes pyörähtää, kun sota on ohi ja päästään Helsinkiin. Rakas Abika, kirjoitan sinulle rintamalta. Olen kirjaimellisesti jäässä. Makaan liikkumatta lumisella maalla. Suomalaisia käkiä, tarkka ampuja, on joka puolella. Kukaan ei voi nostaa edes päätä. Tämä on joku erehdys. Miksi he ottavat meidät näin vastaan? Missä ovat Suomen punaiset? Jos ne eivät haluakaan meitä tänne, mitä varten olemme täällä? Oli erehdys tulla tänne. Minä varmaan kuolen kohta. On niin kylmä. Teki mieli nukkua. Nukkua.
Вот слышно, этап назначают. По камерам шум, крики, гвалт. Ой, братцы, куда отправляют? Поедем мы строить канал. Ой, братцы, куда отправляют? Поедем мы строить канал. Misha, herää. Чабало, terve. Etkö sinä ole jo kuollut? Kuolet itse kohta, jos et herää. On niin kylmä, niin kylmä. Sinun aikasi ei ole vielä tullut. Kuiskaan korvaisi sinun kuolinpäiväsi. Muistatko? Niin pian. Sinun täytyy ehtiä tekemään vielä paljon. Nouse. Muistatko, miten kerskailit läheisillesi? Minä en ota vaimokseni Zapaloolin ainoa tytärtä. Kerrohan, Chabalo, olehan se erehdys? Se, että olet kansan vihollinen. Mitä itse ajattelet? Minäkö? А кровь эта алла и жгуча по рельсам стекала стальным. За смерть врага народа и вора достанется счастье другим. За смерть врага народа и вора достанется счастье другим. Abika, miten voit? Kaikki hyvin. Äitiä vaan on sääli. Ei se mitään. Kaikki kyllä järjestyy. Niin tietenkin. Misha, halusin vain kysyä, miten sinun näytelmäsi?
Se on valmis. Ihanko totta? Miten hyvä. Isä olisi niin onnellinen. Etkös kirjoittanutkin hänestä, että hän oli kansalaissodan sankari, miliisin päällikkö, kansan tuomioistuimen ja kolhoosin puheenjohtaja. Hän uskoi sinuun niin kovasti, Miissa. Sanoi aina, että Miissassa on tolkkua. Milloin viet näytelmän teatteriin? Miksi kysyt? Miten niin miksi? Jos teatteri valmistaa näytelmän isästä, näkisivät vallanpitäjät, että miten paljon kansa rakasti häntä ja ymmärtäisivät, että oli väärin tuomita hänet kansan viholliseksi. Oletko todella sitä mieltä, että toveri Stalin voi erehtyä? Ei toveri Stalin. No, et kai sinä usko, että minun isäni oli kansan vihollinen? Minä. Kuule, unohdetaan koko näytelmä. Missä? Hyvä on. Meille tulee elämä vaikeaksi. Minua eivät ota minnekään töihin. Ei se mitään. Kaikki kyllä järjestyy. Että jos minäkin olen jotenkin epäonnistunut. Synnytin 2 poikaa, Kliman ja Leon, ja molemmat kuolivat jo pienenä. Vilustuivat ja kuolivat. Kuulen koko ajan heidän äänensä ja näin kaikkialla heidän pienet silmänsä. Avika, minun on myös heitä ikävä. Miissa, älä itke. Tai itke vaan. Se helpottaa. No, sinä, Raukka, otit silloin kaiken harteillesi. Kannoit kaiken ja pidit minua pystyssä. Oi Miissa. Terve. Terve. Palaako? Kiitos. Olen Vadim. Mikhail, Minä olen syntynyt Venäjällä, mutta kasvanut Suomessa. Vanhemmat muuttivat jo kansalaissodan aikana. sodit siis omiasi vastaan. No, miten sen nyt ottaa? Suomi on minulle joku kotimaa. Ja sitten kaikki pantiin liikekannalle. Tässä ei enää oikein voi valita. Vai kysyttiinkö sinulta, että haluatko lähteä sotimaan vai et? Ei. Eikä minulta kysytty. Mistä päin sinä olet? Sibiristä. No, sinä osaat varmaan suunnistaa metsässä. Minä olen ihan eksyksissä. Minä nimittäin olen kaupungista. En ymmärrä täällä mistään mitään. Meidät kompania lyötiin. Ja minä myös etsin omieni. Ymmärrätkö, minne päin pitää mennä? Tuonne päin varmaan. Minä menen sitten vastapäiseen suuntaan tuonne. Vadim. Onnea. Ja kiitos tupakasta.
Sinulle myös. Onnea, Mihail.